Riksa ollaan Karlstadissa ja huomenna vastaan tulee Färjestä. Käydään ensin vähän läpi päivää, miten reissu meni. Aika pitkä matka kuitenkin, koko päivä tultu. No joo, ensin lennettiin Tukholmaan siitä sitten pussilla tänne. Että onhan siinä matkaa, mutta se on ihan mukavaa yhdessä olo. Niin, sitten vähän pieni happihyppely tähän loppuun. Taisi aukasta paikka ihan kivasti. Joo, Piren spesiaali tähän Karlstadin lauantai-iltaan. Että ihan hyvä. Ei oltu jäällä tänään. Ollut 3 peliä jo tällä viikolla, niin puolittainen lepopäivä, mutta sitten nyt tämän jumpan jälkeen, että jumppakin on, niin käänsi sitten katseet jo huomista tärkeitä peliä varten. Färjestadia vastaan pelataan. Pelasit 5 vuotta Elitserien, niin tiedät varmaan aika hyvin, millaiseen paikkaan ollaan menossa. No ei ole helppo, paikka, että Färjestadia on ainakin siinä aikana, kun mä oon Ruotsissa pelannut, niin oli yksi niistä johtavista organisaatioista, niin aina ollut laadukas joukkue ja niin on tänäkin vuonna, että helppo ei tule meille huomenna olemaan, mutta mä uskon, että kun me pystytään nostamaan pikkusen vielä tätä omaa tasoa, mikä viime pelissä oli, että me ollaan pelattu hyvää kiekkoa, mutta mä uskon, että me pystytään vielä nostamaan, niin kyllä meillä on ihan täydet saumat voittaa se peli huomenna. Se, mitä vähän ennakkoja tarkastellut, niin semmoinen joukko, joka tykkää myös pitää kiekkoa, mitä se vaatii huomenna Jokereilta, että kiekko pysyy enemmän meidän lavassa? No ei, just niin kuin sanoin, täytyy vähän nostaa sitä omaa tasoa ja keskittyminen pitää olla koko läpi pelin tosi huolellista, että Ruotsissa muutenkin niin pidetään vähän enemmän kiekkoa ja maalipaikat on varmaan niukassa molemmin puolin, että täytyy käyttää omat maalipaikat ja pitää huolella kiekkoa ja tosiaan niin jaksaa keskittyä koko peliin, niin kuin mä sanoin, niin mä uskon, että meillä on ihan hyvät mahdollisuudet voittaa huomenna. Aika iso panos myös, eli voittaja menee lopputurnaukseen. Varmaan kiva pelata tälle syksyllekin vähän tämmöinen playoff-ottelu. No joo, kyllä se niin kun, jos ei mitään panosta olisi, niin sittenhän tämä olisi niin sanotusti turha reissu tänne. Että kyllä aina pitää pelillä panos olla ja varsinkin nyt kun siinä on lopputurnauspaikka panoksena, niin kyllä me halutaan sinne päästä. Että ilman muuta meidän puolelta on ainakin panosta ja lähdetään tosissaan voittamaan peliä. Tuoksi se vähän ehkä jotain uuttakin tavallaan henkisellä puolella, kun tietää, että se on voitto tai sitten lähdetään kotiin? Kyllä se tuo ja sitten seuran johto on ollut sen verran fiksu, että ne on luonut pienen bonuksen meidän sakkokassaan siitä, että se on semmoista positiivista energiaa, mikä on meillä luotu tuohon. Niin kuin mä sanoin, niin kyllä me lähdetään tosissaan voittoa. Ei tämä ole mikään hubipeli meillä. Mutta varmaan aika hyvillä fiiliksillä viimeiset pelit on mennyt kuitenkin aika mallikkaasti joukkoilta. Ollaan pisteitä saatu joo. Että ollaan pelattu ihan ok, mutta ollaan oltu aika paljon ykköskentän varassa. Että vaikka ollaan pelattu hyvää peliä ja saatu pisteitä, niin mä uskon, että siellä on kuitenkin parannettavaa aika monellakin hetkellä. Se on hyvä, että on parannettavaa. Kiitti Riksa ja tsemppi huomiseen. Kiitos.